Oli pakko tulla moottoritieltä rampista ylös, kun mulla on nyt tää rossikypärä, niin ei viittinyt sen kauhean suminnassa ajalla motaria. Ja ajattelin, että ajelen tätä mukavaa pikkutietä pitkin. Ja just silloin käy niin, että täällä on jonkinlainen työmaa, eli niin sanottu työmaa on täällä kesken. Ja nyt mä oon tässä joku 5 minuuttia jo venailu. Tässä on joku kyltti, että odota saattoautoa, ja tonne pomahtii tommonen pikkunen paku, missä on valo katolla, niin oletus olisi, että ehkä kohta pääsis kääntymään. Niin mun tuuria, että kyllä, että jostain ajattelee, että meenpäs joku kiva reiti, niin just sattuu olemaan työmaa sitten. No, se on välillä vähän tällaista. Täytyy tähän sopeutua, että kyllä tää liikenteessä välillä on kaiken näköistä. Yleensä Tampere on tunnettu siitä, että on paljon tietyömaita, mutta tällä hetkellä on nyt Pirkkalassakin näemmä tietyömaa. Mä en tiedä, mitä tää kotari tästä tykkää. Flektikin varmaan siellä huutaa jo. Nyt tuli syttyä kotariin ylikuumenemisen lamppu, että pitäisi pikkuhiljaa päästä ajamaan. Tää on nyt aika kriittinen homma. Se ensimmäinen kerta, kun tää kotari niinku näyttää tota lämpenemisen valoa täällä kaupungissa, ettei tää nyt ihan kovin yleistä oo. Onko tänne vedetty aivan uutta asfalttia? Se oli tää tietyömaan syy. Nyt ei viitte kyllä pyörää huudattaa, kun mulla on lämmöt aivan tapissa. Ensimmäinen kerta, kun kaupungissa käy näin. Ei tää iso 6,5, niin ei se oikein tykkää, että nyt kun on 20 astetta lämmintä ja tämmönen pitkä seisoskelu, niin ei se oikein. Ei tykkää kyllä hyvää. Ois se ollut nolohomma ja sitä ois keittänyt johonkin tosta vaan ihan ilman mitään kumin polttoa tai muuta. Ei sentään keittänyt. Mennään kuitenkin nyt varovasti. Ajetaan täältä selvittiin Pälkähästä. Liikenteessä on välillä vähän muuttuu ja ne pitää ottaa huomioon, mutta kyllä toi välillä se jos meinaa jonnekin mennä ja vähän aikaa säästää sillä, että ajaa toista reittiä, niin kyllä sehän se sitten harmittaa, mutta no onneksi ei käy ihan joka päivä tällaista. Ei kai siinä, palataan asiaan. Tai no ei nyt välttämättä ehkä tähän asiaan, mutta johonkin asiaan palataan.